tuolta hotellin respasta ihan kävelymatkan päässä löytyy meidän kota. Ja mennään laittamaan tulet pesään. Nyt saadaan nauttia vähän aidon takkatulen rätinästä. Tänne kotaanhan voi myös tilata tuolta meidän hotellinuuksion tuvasta ihan oman räätälöidyn menuun. Sieltä löytyy esimerkiksi aivan ihana loimulohimenu, missä alkupalaksi metsäsienikeittoa, sitten itse loimulohta ja jälkiruoksi leipäjuustoja ja lakkahilloa.